Paasisen levy. Ja tota, se on semmoinen, että hän puhutaan, se on se, missä tanssit näin. Joo, ja sieltä kun tulee ne muutamat kappaleet. Sehän meni Q1-seksi niin, kun sinä linnaat. Että just se, et sa... Tavaliselt me teeme kõike parema käega. Võime teha asju ka vasaku käega. Tuua välja endas mingisuguseid selliseid omad, mida me võib-olla muidu ei näeks. Ja natukene sellist loovust. Ja sõna otses mõttes võib-olla tulema kapist välja. Ma soovitan sõna otses mõttes iga... Ihalkaa näitä, niin on kauniita puuta. Tuolla on se yksi kirja, mutta ei tuo ole. Tuo ei ole. Tuo ei ole. Tuo ei ole. Joo, ei. Pieni, mutta ne olisi jotenkin vielä tuonne päin varmaan jo. Tuolla on se yksi, kato nyt vasemmalla hirrasta vähän, kato tämä sen kapea kirkko tuo tuossa vasemmalla tuossa. Ja vasemmalla puolella on kirkko. Tuo on kapea aika pitkä.
on seuraava kirkko nekin. Niin. Tää ei oo kauhean kaksinen, aika ruman. Se oli tosiaan ollut se jouksena. Se on tosiaan neukkutyylästä. Niin. Sitten, mennäänkö tää vielä eteenpäin vai? Voi mennä etenkin päin vielä, kun tästä tätä tietä pääsee sitten. Oot sä Hannu vetänyt tän Google Street Viewlle edestakaisin tästä? No, ei, no mä oon 20-30 pyörällä tämä. Ai sä oot pyörällä. Sitten on seuraava kirkko siinä. Lähetä seuraava. No sitten on seuraava, sitten varmaan jo voi kääntyä. Tuossa oli jo kahvilla, jos mä katsoin, että siinä oli. Oot kuiru. Alko tuolla oikealla, kun kävelee tonne. Kuirun leipun. Hieno kirkko muuten. Vähän Alikon kirkon näköinen. Annetaan sille vielä hetki aikaa. Annetaan. Se sais kyllä ihan niinku kiahahtaa. Jos se on semmonen masina. Käänny tonne oikealle, kun päästään samalle. Tuostakin pääsee varmaan jo kyllä. Otetaan tosta joku kyytiin. Katsotaan, tuleeks ketään. Mihin sä oot jo niin menemässä? Eli tota, oikealle pääsee vai? Niin. Joo. Mä edin tosta vaan.
kaunista. On niin kaunista ja nämä istutukset tässä ja muihin. Todella siistii. Sitten tulee taas. Joo, siellä on tuota. Meillä on kova jääkiekko vaan. Riikan Dynamo. Pane. Vasemmalla. Paljonko se sai vaan palkasi? Mutta ehti se kuitenkin istuukin mitä 2,5 vuotta tai jotain. Jos mietitään vähän jotain millennium. Millennium tota muistu tai noin patsas kun tota. Ei, mä luulen, että saatko. Hän on kyllä johtinut niin hyviä.
mennä mä. Joo, sä kokeillaan ihan tarpeeksi kaikkein mahdollista. Viisi kilometriä on vignetti. Mites se menee? 5 kilsaa vignetti, niin mites vetoa saa tota, tästä saa kääntää? Lukiks tuossa, että pitää olla vignetti? Kato, Mehros on saanut tuen. Ei me vielä olla puolessa. Ei. Onko saanut? No, meillä. Läpi. Tuolta vallaan.
Tervetuloa Puolaan. Joo. Kiitos kauheasti.